Taivaallinen Isä, että saamme olla Jeesuksen nimessä koolla. Kiitos Herra, että sinä olet täällä meidän kanssa. Halleluja. Abakumushandle barashende kuentale Kristo portole grassia. Abasho glory di God. Isä, mä rukoilen, että niitä siteitä, joita on niin monen yllä, että Jeesuksen nimessä sitä avataan tänä iltana. Apasha komuenta la frila vicinei. Tulkoon vapaus Jeesuksen nimessä. Halleluja. Shata de kaat liverasan. Kiitos siunattu Jumalan henki, että sinä liikut täällä. Kiitos sinä olet keskuudessamme. Kiitos, että kirkastat Kristusta Jeesusta. Halleluja. Ja sinä ystävä, joka tulit tähän iltaan, sinä tulit hymyilevin kasvoin. Koet sisimmässä, että se on niin kuin murennettu sun sisimmässä. Se on niin rikki, se on murennettu. Ajattelet, että kun toiset ei vain näkisi tai tietäisi sitä, mutta Jumala näkee. Hän tahtoo koskettaa. Halleluja. Isä, mä pyydän, että tämä ystävä saa tänään kokea sinun kosketuksen Jeesuksen nimessä. Ashalida bradossan kuendale grassia. Virratkoon tuonne parantava pyhän hengen vaikutus tuonne sisimpään. Halleluja. Saakoon eheytyä tuo, joka on rikki mennyt. Jeesuksen nimessä. Halleluja. Abbas, glory to God. Isä, kaikesta siitä kiitos, mitä ollaan saatu tänä iltana kuulla. Jokaisesta puheenvuorosta, jokaisesta laulusta. Herra, kiitos, ylistys ja kunnia. Halleluja, so glory to God. Shabarado kuendale gracia. Kiitos Herra, että sinä oikein lasket voitelusi. Halleluja. Kiitos, että saa sellaiset rukouksen virrat oikein avautua Jeesus sinun nimessäsi. Halleluja. Kiitos Herra, että ne, mitkä on patoutuneet, niin saa Jeesuksen nimessä avautua. Halleluja. Shande kuendale gracia, Señor. Ikään kuin nuo rukouksen lähteet saa avautua Jeesuksen nimessä. Halleluja. Mä ajattelin tänään puhua jostakin aiheesta, mutta siinä kävi niin, että se vaihtui. Aihe vaihtui. Siitä rupesi tulemaan raamattu tunti ja mua pyydettiin täällä lyhyesti puhumaan ja lyhyesti aion puhua. Mutta se, mitä itse koen, Jumala kutsuu lähelleen. Jonkun viikon kokenut ja Jumala kutsuu lähelleen ja mä sanon nyt sellaisen, että jipii! Kolmatta viikkoa ilman TV:tä. Halleluja! Meillä on mä olen vaimolle sanonut, että mä en sano, että se olisi loppu, voi tulla se päivä, että se taas aukeaa, mutta kolmatta, se on mulle voitto. Koska sillä, millä täytät sisintäsi, niin sitä sieltä löytyy. Jostakin täytyy luopua saadakseen jotakin. Jos me halutaan Jumalaa, niin meidän täytyy luopua jostakin. Eikä se tarkoita sitä, että jos jollakin, niin kuin mulla on jo vielä, mulla on tuo puhelin, että mä tiedän, mä sanoinkin vaimolle, että pitäisikö se vaihtaa seniorimalliin, mutta ei kuulema. Joo, Doro. Valtavan suuret numerot. Eikä sitten mitään muuta ole. Älä puhu tuolla asia. Niin että se, että lopettaa sen, mihin se on ollut kiinni, niin se ei riitä, jos se korvataan jollakin muulla. Mutta jos se korvataan sillä, että alkaa etsimään Jumalaa, silloin se tuottaa tulosta. Ja mä oon lukenut tällaista kirjaa Raamatun ohella, kun Asussa katu 3.12. Mikä palo heillä oli etsiä elävää Jumalaa. Ja millä tavalla hän ilmestyy heidän keskuuteensa. Me eletään sellaista aikaa, että meillä on vielä mahdollista. Meillä on vielä mahdollista löytää hänen läsnäolonsa, vielä kuulla hänen äänensä. Me mennään sellaista aikaa kohti, että sitten se ei ole mahdollista, mutta nyt vielä on. Meillä oli tällainen keskustelu tuossa ruokajaossa, missä onko
Jaro istuu täällä, on Jaro on, ja sitten siinä Esakin taisi olla, että onko Suomella vielä mahdollista, onko Suomen armoaika jo ohitte. Mä ajattelin, että ei ole vielä ohitse. Jumala kutsuu nyt, nyt on se aika mennä Jumalan kasvojen eteen, ja mitä hän siellä puhuu ja kertoo, niin on aika kuuluttaa tälle maailmalle. Jumala antaa vielä armon hyvällä. Seuraava vaihto on pahalla. Eli jos ei me nyt taivu, jos ei me nyt lähde kuuntelemaan hänen ääntään, niin sitten voi tulla ne, mistä me ollaan monia sanomia kuultu, erittäin vaikeat ajat. Rukoillaan, että niitä vaikeita aikoja ei tarvitsisi tulla, että me ymmärrettäisiin tämä kansa hukkumassa, Suomen kansa hukkumassa, ja meille on annettu evankeliumin sanoma vietäväksi tälle kansalle. Evankeliumin sanoma elävästä Jumalasta. Mä luen teille täältä pienen pätkän Luukas 11. Ja vielä hän sanoi heille, ajatelkaapa, jos joku teistä menee keskellä yötä ystävänsä luo ja sanoo hänelle, ystäväni, lainaa minulle 3 leipää. Eräs ystäväni on matkallaan poikennut luokseni, eikä minulla ole mitään, mitä tarjoisin hänelle. Toinen vastaa sisältä, älä häiritse minua, ovi on jo lukossa, ja lapseni ovat kanssani nukkumassa, en voi nousta antamaan sinulle. Mutta minä sanon teille, vaikka hän ei nousekaan antamaan hänelle sen tähden, että hän on ystävä, nousee hän kuitenkin siksi, että toinen hellittämättä pyytää ja antaa hänelle niin paljon kuin hän tarvitsee. Niinpä minäkin sanon teille, anokaa niin teille annetaan, etsikää niin te löydätte, kolkuttakaa niin teille avataan. Tuohon mä pidätän hetkeksi. Täällä oli viime sunnuntaina Jumalan mies puhumassa. Ja kun me tultiin tuossa matkalla, niin mä sanon autossa, että kiitos Herralle, että me ei oltu täällä kokouksessa. Niin Satu oli takapenkillä, mitä sä tuolla tarkoitat? Tarkoitan vain sitä, että en olisi kuunnellut niitä äänitteitä, jos olisi ollut paikan päällä täällä. Nyt mä oon 2 kertaan kuunnellut jo sen Jumalan äänen kuulemisen. Ja kertaalleen sen herätyksestä, tuo mies toi avaimia. Tuo mies jakoi avaimia tälle seurakunnalle. Ja mitä tässä Jeesus puhuu, kun hän sanoo, että sinnikkäästi tämä ystävä lähti lainaamaan leipää ja hän sai sen takia, että hän kolkutti. Nyt kun sä lähdet etsimään ja minä lähden etsimään Jumalaa ja me mennään sinne hiljaisuuteen, niin kuin tämä veli puhui. Ja siinä onnistukaan. Siitä ei tulekaan mitään. Älä lopeta. Tee uudestaan. Uudestaan. Ja uudestaan. Ja uudestaan. Ja uudestaan. Ja vielä kerran uudestaan sinne Jumalan kasvojen eteen. Ja erään kerran se murtautuu lävitse. Erään kerran tulee Jumala ja alkaa puhumaan, alat kuulemaan hänen äänensä. Siihen kutsuu meitä. Hän kutsuu. Älä ystäväni petty, jos ei heti tapahdu mitään. On erittäin vaikea hiljentää itsensä. Se, että maailman äänet saat pois. Mä olin tänään tuolla kotona, niin en mä normaalisti kuule meidän kellon tikitystä. Mutta kyllä vain kuulu. Ei se, että mä kuulen kellon tikityksestä, vaan sitten menee sellainen ralli täällä päässä. Välillä tehdään puukon kahvaa. Hei, mä olen rukouksessa. Joo, se pitäisi tehdä niin. Sitten täytyy taas nyt hiljaa ajatukset, keskittyä Herraan. Ja hän puhuu. Täällä sanotaan, Jeesus sanoo, anokaa ne teille annetaan, etsikää ne teille löytyy, kolkuttakaa ne teille avataan. Sillä jokainen anova saa, etsivä löytyy, kolkuttakaa ne avataan. Mutta tämä jatkuu. Kuka teistä on sellainen isä, joka pojan pyytäessä kalaa antaa hänelle kalan sijasta käärmeen? Ja hänen pyytäessään muna antaa hänelle skorpionin. Jos siis te, jotka olette pahoja, osaatte antaa lapsille ne hyviä lahjoja,
kuinka paljon ennemmin taivaallinen Isä antaa pyhän hengen niille, jotka sitä häneltä anovat. Halleluja! Kuinka paljon mieluummin taivaallinen Isä antaa pyhän hengen meille. Ja mun ei tarvitse nyt tuosta pyhästä hengestä puhua sen takia, kun Aleksi piti äärettömän hyvän puheen täällä pyhästä hengestä. Hän on persoona. Hän on persoona, joka haluaa olla minun kanssani yhteydessä, sinun kanssasi yhteydessä. Hän on elävän Jumalan läsnäolo. Tässä Asusakkaadun kirjassa on pari sanaa, tai sellainen rivi. Täällä sanotaan näin. Me haluamme saada pyhän hengen käyttöömme, mutta onkin niin, että henki haluaa meidät valtaansa. Pyhä henki haluaa käyttää meitä. Jumala haluaa tahtoa käyttää meitä. Isä, mä pyydän, että tässä hetkessä veljeni ja sisareni ja minä, Herra, me saamme kohdata sinut. Herra, nuo patoumat, jotka on todella tukkinut, Herra, tuon elävän veden lähteen meissä, niin saa alkaa virtailemaan. Kiitos, että kaikki on sinun puolelta valmiina. Herra, auta meitä olemaan pitkämieliset, kun me lähdemme lähestymään sinua. Herra, mä pyydän. Shagalabartoko muessante kuentale gracia. Isä, mä rukoilen tässä. Isä, mä rukoilen sitä sidettä vastaan, joka on niin vahva. Siitä on ajateltu, että tästä ikinä pääse irti. Mutta kiitos Jeesus, että sinä tulit vapauttamaan. Halleluja. Shagalamarato shente kuentale gracia, Señor. Ja tuo valehtelija, tuo pimeyden ruhtinas, joka on valehdellut, että tämä side on niin kova, niin sitkeä, ettei sinä voi vapautua. Niin Jeesuksen nimessä sinä voit vapautua. Hallelujah, so glory to God. Kiitos Jeesus, sinulla on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Herra, sinulla ainoalla, Abba, so glory to God. Ja kaikki luotu on sinulle alamaista, niin näkyvät kuin näkymättömätkin vallat ja voimat. Herra, ne ovat sinulle alamaiset, hallelujaa. Shagalabarto convendale gracias, Señor. Isä, mä pyydän tässä hetkessä, anna sinun henkesi koskettaa veljeä sisaria ja myös minua. Herra, anna koskettaa la morale shagedaborto sequenta. Auetkoa nuo rukouksen portit, hallelujaa, so glory to God. Shagia muenta kuentale kristoportoli ja kaasche. Kuentale, kiitosta vapautta tulee Jeesuksen nimessä nyt. Halleluja. Amento kuentale gracia. Kiitos saadaan vastaan ottaa Herran vapautusta sinun nimessäsi. Vapautusta carasha kuentale Cristo portole. Amen san kuentale gracia, Señor. La portoe la portole Cristo muentale gracia. Herra, sinä nostat alas painetut. Oi, sinä nostat alas painetut. Ashan kuentale gracia, Señor. Herra, se, joka kokee tällä hetkellä, että minä en ole mitään. Kiitosta siitä sinä teet, Herra, sotasankarin. Sinä teet sotasankarin, da bosse kuentale gracia. Ja vihollisen voimat pakenevat, hallelujaa. Kiitosta heikoon ajaa karkuun sen 10 000, Herra. Heikoon ajaa pois 10 000 vihollisen sotajoukon edusta. Shalamartosse kuentale gracia foradisan. Shabalabarado como esante kuentale Cristo porto. Shabarado koe la fri. Isä, pyydän, anna rohkeutta nyt. Vuodata rohkeutta, Herrani. Vuodata rohkeutta. La massa terese kuentale gracia, Señor. Herra, vuodata rohkeutta. Halleluja. Herra, sinun tuntemisesi kautta rohkeutta. Pelottomuutta Kristuksessa, Jeesuksessa. Halleluja, so glory to God. Herra, sinä riisuit vihollisen vallat aseista. Kiitos, että ne on aseettomia. Herra, kiitosta. Meillä on ase sinun sanasi. Halleluja. Shalamarato korra balabarot sole veressante kuenta. Jesu alla mortoi esse kuenta lekki suula varas shande God.
Jesuella portò le fri. Amen. Oh, glory to God. Nousko rukous, nousko ylistys, nousko kiitos Jeesuksen nimessä. Nousko sieltä sydämen maailmasta, sydämen maaperästä. Saako sinun henkesi iloita ja riemuita meissä? Abba, saako meidän henkemme olla vapaat, Kristus, sinussa? Vapaat, halleluja. Shakara la paratosso, Jesuella free. Shante cuenta le gracias, Señor. A papa rotto soli. Shakara la paparatosso, scende la broche, le bradisse cuenta. Halleluja, halleluja, so glory to God. Halleluja, so glory to God. Herra, siunaa, siunaa tässä oikealla puolella, siunaa keskellä, siunaa vasemmalla, siunaa takana. Herra, siunaa tässä hetkessä. Jeesus, sinun nimessäsi, abarasehiko, glory to God. Herra, vuotakoon veri virtasi, tulkoon puhdistus, sabandaa iso. Essa korra sekuentali free. Anna so glory to God. Herra, tulkoon ne mustat mielet puhtaiksi. Tulkoon ne kirkkaiksi Kristus sinun veresi kautta. Abba shete kadole free. Oi pyhä, pyhä, pyhä. Pyhä, pyhä, pyhä. Anna so glory to God. Abba so kovara shete herra, anna anteeksi syntimme. Anna anteeksi, kamana senkana nosse kuentale grazia. Abba basso corre a sinka martosia. Anna anteeksi välipitämättömyytemme, osse gloria. Anna anteeksi meidän kylmyytemme, sai grazia te. Amme sa corra basse te. Amma uscia toressa, amma scende kuenta. Herra, nosta kansasi, puhdista kansasi, valjasta kansasi, amento kuentale Kristo portole. Halleluja, abashatikahan, asse glory dikahan, amishante kuentale grazia,